Hei ja tervetuloa Kulttilavalle. Mulla on tänään täällä ihanat Benjamin Pitkänen ja Pavel Tahkovuori kirjansa Rakkaat eläimet, joita syömme kanssa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ja tervetuloa yleisö. Ihanaa, että olette paikalla. Haluaisin tosiaan aloittaa, olemme siis Helsingin kirjamessuilla, niin haluaisin kysyä nyt ihan alkuun, että miten tarinat ja mainokset vaikuttavat ihmisten lihankulutustottumuksiin? Mentiin heti syvään päätyyn, niin mä olin mukana juuri luomassa tämmöisiä mainoksia ja tarinoita 4-5 vuotta. Mä olin markkinatutkimusfirmassa, niin se on yleensä kaikki, mitä me tiedämme eläintuotannosta, jotenkin niin kuin lihatuotannosta, ja me nähdään lämpimiä sanoja, kuten perhetila, kotieläin, kotimainen, vastuullinen, ekologinen. Sitten me nähdään vielä vihreä pakkaus ja tällainen sinivalkoinen niin kuin taivas ja nurmipelto. Niin me ei ikinä enää pääse näkemään, millaisissa olosuhteissa ne eläimet oikeasti elää. Tosi luonnottomissa, tosi ahtaissa ja virikkeettomissa. Ja niitä eläimiä on aivan liian paljon, mitä niiden psyyke itse kestäisi. Niin se on markkinointia, kuten minkä tahansa muun alan markkinointia, että öljyrekankin saa laitettu vihreäksi ja kirjoitettu vastuullisuus, niin sama myös teurasautoon voi kirjoittaa ihan mitä vaan käytännössä. Ja ehkä osa teistä on huomannut näitä Atrian mainoksia, niin ainut viesti kuluttajille, että niiden pakkaukset on muuttunut ja ne ehkä vaihtaa niiden värin vihreäksi, mutta mikään eläintuotannossa ei ole muuttunut ja eläintuotanto on menossa yhä intensiivisempään suuntaan. Eläimet kärsii ennennäkemättömällä tavalla Suomessa ja maailmalla, ja onneksi tietoisuus näistä asioista lisääntyy, eli todellakin toivoa on, mutta meidän ei kannata pistää meidän toivoja mainoksiin, koska ne tietysti haluaa. Niiden ainut tehtävä on saada meidät kuluttamaan sitä enemmän, vaieta kaikista terveysongelmista, pandemiariskeistä, siitä, miten se on yhteydessä ilmastokriisiin. Eli se on niin kuin silmänkääntötemppu toisin sanottuna, varsinkin mitä tulee eläinperäisiin tuotteiden mainoksiin. No kyllä, ja haluaisin juurikin vielä miettiä tarinoiden osuutta tässä enemmän. Kun on miettinyt vaikka miten maatiloja ja eläimiä kuvataan vaikka lastenkirjallisuudessa, että usein on just tämä sininen taivas ja on semmoinen iloinen ja ehkä puhuva naurava lehmä ja kissa siellä. Et pitäisikö teidän mielestä kuvaston muuttuu jo ihan sinne suuntaan vai onko se enemmän niin kuin sitten aikuisemmalle jälleen niin kuin pitäisi jotenkin kasvattaa tätä tietoisuutta? Valitettavasti niin kuin toi kuvasto, missä puhut, niin yhä aikuiset elää tässä kuvastossa. Et mun mielestä aika kuvaava tällainen kokemus, minkä mun kaveri jako, oli tällainen, että hän oli raitiovaunussa ja hän kuunteli lapsen ja äidin välistä keskustelua ja lapsi kysyi äidiltä, että äiti, mistä pekoni tulee? Ja äiti vastasi tähän, että pekoni puusta. Ja jokainen niin kuin tajui, että mihin se johtaa, kun lapsille valehdellaan. Ja tämä eläintuotannosta käytävä keskustelu on usein se keskustelu, mitä vanhemmat ei käy rehellisesti. Ja sitten kun se keskustelua ikinä ei käydä ja sitten nämä mainokset tulee siihen päälle, niin meidän käsitys myös aikuisina heijastaa tosi paljon sitä valheellista kuvastoa, mitä meillä on syötetty lapsina. Ja valitettavasti, kun me katsotaan ihan näitä koulukirjoja, niin siellä saattaa olla tällaista kuvastoa, että on yksi lehmä, yksi kana, yksi kani ja ehkä yksi hevonen. Ja tämä on se kuvasto, mitä lapsille koulussa, jonka pitäisi olla puolueeton ja kuvastaa todellisuutta, niin siellä se eläintuotannon kuvasto on tämä. Ja sä voit ehkä Pavel kertoa, minkälaista se eläintuotanto on sitten todellisuudessa? No, mä usein puhun sioista, koska me sikoja ei nähdä oikein lainkaan missään pakkauksissa, toisin kuin vaikkapa lehmiä tai kanoja piirrettynä yleensä niin kuin jossain broileripakkauksessa, niin siat on yhtä viisaita, yhtä nokkelia, yhtä sosiaalisia kuin vaikka koiraeläimet. Ihan tarvitsevat ihan yhtä paljon leikkejä, yhtä paljon tilaa. He kaipaavat myös viilennystä, kun heillä ei ole semmoisia niin kuin hikirauhaisia kehossa. Mutta me ahdetaan ne tämmöiseen niin kuin 2 kertaa tämän lavan kokoiselle alueelle ja 10 sikoja. Ja ne elää 6-kuukautisiksi tosi virikkeettömissä. Niillä saattaa olla joku metalliketju, puupalikka. Ja silti me puhutaan niistä, että ne on niin kuin onnellisia eläimiä tai että ne vois hyvin. Vaikka meillä tutkitusti on tilastoja, että sioilla on valtavasti keuhko-ongelmia, niillä on sydänongelmia, nivelongelmia, kaikkia mitä tahansa voi tulla
plus psyykkiset ongelmat. Ja jos mä miettisin mainonnan eettisyyttä, mä en mitenkään ikinä voisi myöntää näille mainoksille lupaa tarinoida millään tavalla onnellisuudesta, hyvinvoinnista. Ja palatakseen tuohon sun alkuperäiseen kysymykseen, niin mä ehdottomasti sanoisin, että se syy on ehkä, miksi lapsille opetetaan, että eläimet voi hyvin, koska se on mitä tarinoita me itsekin uskomme ja uskottelemme itsellemme. Että kun me syödään lihaa, niin meistä ei kukaan haluaisi kuvitella, millaisissa olosuhteissa ne oikeasti on, vaan me halutaankin uskoa niitä mainoksia, koska se on vaan parempi meidän mielenterveydelle, koska siinä tulee ristiriita. Mä teen jotain, mitä mä itse en haluaisi hyväksyä. Ja siksi me puhutaankin Benjaminin kanssa paljon siitä, että ei hätää, meillä on vaihtoehtoja. Ja tässä kirjassa me avataankin, että mitä vegaaninen ruokavalio on. Mitä voi syödä, jos ei halua syödä, ja omaan arvomaailmaan ei kuulu liha tai maito tai kananmunatuotteet. Ja miten kasvipohjainen ruokavalio on itse asiassa se, mitä suositellaan yhä enemmän ja enemmän. Ja tutkimukset puoltaa sitä, että sekä vähemmän riskejä suolistosyöpiin, jos syö kasvipohjaisemmin, pidempi elinikä niin väestötutkimuksissa ja pienempi riski myös sydän- ja verisuonisairauksiin. Et meillä on tiedettä, niin kuin Benjamin sanoi, että meillä ei enää kysymys siitä, mitä meidän pitäisi tehdä, vaan miten me tekisimme sen. No kyllä. Ja just haluaisin näistä sijoista vielä kysyä siis tarkemmin, enemmän ihmisistä, jotka heitä pohtivat, että mitä käy ihmisen, niin kuin mitä ihminen ajattelee, joka hankkii vaikka minipossun lemmikiksi ja sitten syö illalla siellä leikettä? Usein mä uskoisin, että tämä on tietenkin henkilökohtainen ero, mutta usein ihmiset erottelee, että tämä minipossu on lemmikki ja sitten nuo muut possut, nuo muut siat on tuotantoeläimiä. Ja me usein kun käydään koululla vierellä, me puhutaan siitä, että meillä on semmoinen jokaiselle häilyvä raja, että ketä me syödään ja ketä me ei. Joillekin se raja loppuu hevosen kohdalla, joillekin se loppuu kanien kohdalla. Mutta Suomen laissa kanit on tuotantoeläimiä. Ja samalla me pidetään kaneen lemmikkieläiminä. Eli me ollaan Suomen lain kanssa eri mieltä. Ja se meidän mielikuva on tosi subjektiivinen. Meillä ei ole mitään perustelua. Jos me perusteltaisiin, miksi koira tai sika olisi. Toinen on tuotantoeläin, toinen on lemmikkieläin. Ja me mennään toiseen maahan, niin kuin Etelä-Korea, missä Etelä-Koreassa koirat on tuotantoeläimiä. Mutta ei kukaan meistä voi sanoa, että hei, kattokaa, tuolla on tuotantokoiria. Koska meidän päässä ei ole edes olemassa sellaista eläintä. Että nämä on täysin meidän päässä keksittyjä viivoja, mihin me vedetään ja mihin me lokeroidaan näitä eläimiä. No kyllä. No, sitten mä haluaisin kysyä seuraavaksi juurikin mainitsemistasi Benjamin pandemioista ja lihan syömisen, lihan tuotannon yhteydestä. Onko näillä yhteys sekä yhteys kansanterveyteen? Joo, eli eläintuotanto on yksi johtavista syistä pandemioihin. Se on yksi ilmastokriisin yksi johtavista syistä myös. Ja tämän ehkä voi havainnollistaa sillä tavalla, että tällä hetkellä 70% Suomen peltopinta-alasta menee niin kuin eläintuotannon tarpeisiin. Ja globaalisti se on myös ihan valtava luku. Eli jos maailma siirtyisi kasvipohjaiseen ruokavalioon, niin me voitaisiin 75% peltopinta-alasta vapauttaa. Ja tässä puhutaan aivan äärettömän isoista alueista. Ja jos tämä peltopinta-ala vapautettaisiin, niin sinne voisi palata takaisin eläimet. Eli nyt kun me laajennetaan eläintuotantoa, me ahdetaan yhä enemmän eläimiä ahdingon partaalle, ja tästä syystä eläintuotanto on myös yksi johtava syy kuudenteen massasukupuuttoaaltoon. Eli kuluttamalla eläinperäisiä tuotteita ei tule vaan tappaneeksi näitä tuotannossa hyödynnettyjä eläimiä, vaan tulee suoraan kiihdyttäneeksi tätä sukupuuttoaaltoa, mikä meillä on käynnissä. Ja tietysti Pavel jo mainitsi näitä kansanterveysasioita, niin se on tietysti tosi ristiriitaista, että meidän valtiolla on vaikka kunnianhimoiset ilmastotavoitteet. Me ensinnäkin laiminlyödään ilmastotavoitteet, eli Suomen kasvihuonekaasupäästöistä 29% tulee maatalous- tai ruoantuotantojärjestelmistä. Ja sitten eläinperäinen ruoantuotanto ja varsinkin sen liiallinen kuluttaminen on yhteydessä näihin sydän- ja verisuonitauteihin, kakkostyypin diabetekseen, ennenaikaiseen kuolemaan. Eli me niin kuin mistä tahansa tulokulmasta katsottuna lähestulkoon, puhumattakaan vielä näistä eettisistä ongelmista, niin tämä on tosi huono idea kasvattaa eläimiä
sitä varten, että ne tapetaan ja sitten syödään, koska me voidaan syödä se ruoka itse suoraan. Eli tämä on kaikista järkevin tapa tuottaa ruokaa. Ja meidän kirjan yksi sellainen niin kuin pääajatus ja johtava teesi on se, että jos me luotaisiin nyt ruoantuotantojärjestelmä nollasta, niin siellä ei olisi eläimiä, koska me tiedetään nämä kaikki haittavaikutukset, mitä eläintuotanto aiheuttaa meidän planeetalle. Ja kun me ollaan käyty paljon keskustelua, me ollaan debatoitu myös eläinteollisuuden edustajien kanssa, ei he voi tähän argumenttiin mitään järkevää vastata. Sitten aletaan puhua perinteistä, että tämä on jonkun elinkeino, mutta samallahan tavalla turkistarhaus on ihmisten elinkeino, mutta silti suurin osa suomalaisista vastustaa sitä, koska ne näkee, että se on eläinrääkkäystä. Niin samalla tavalla eläintuotanto ja eläinten kasvattaminen ruuaksi, se on täysin, ei ole välttämätöntä ja sen takia turhaa. Ja tämän takia me puhutaan just vahvasti veganismin puolesta, koska me voidaan tehdä se siirtymä ihan samalla tavalla kuin maailma ilman turkistarhoja on parempi, niin maailma ilman eläintuotanto on myös paljon valosampi. Mä palaan vielä tuohon pandemioihin, kun sä kysyit, niin me helposti unohdetaan, että nyt kun meillä oli koronapandemia, niin meillä on jatkuvasti kiihdytyskaistalla uusia, mitä me vaan toivotaan, pidetään sormet ristissä, että ei kai vaan tapahdu. Meillä on Jenkeissä tällä hetkellä lintuinfluenssa maitotiloilla, ja me jännitetään, ja tutkijat jännittää, että toivottavasti tämä virus ei mutatoidu semmoiseksi, että se olisi yhä tarttuvampi. Ja miksi näin on, miksi eläintiloilla on pandemian riski, on kun jotta erilaiset virus- ja bakteerimuodot muuttuisi tappavimmiksi ja tarttuvimmiksi, ne tarvii uusia kohteita, missä ne mutatoituisi. Ja kun me katsotaan eläintiloilla, vaikka broileritiloilla tai kanalaan, missä on tuhansia uusia kohteita, missä virus voi mutatoitua, lähekkäin, aivan vieressä, niin se on kiihdytyskaista pandemioille. Ja siksi tutkijat Suomessakin on huolissaan. Ja ne puhukin, että pandemian riskin välttämiseksi me lautasella, se mitä se sisältää, pelaa tosi suurta roolia. Koska me päätetään, halutaanko me kiihdyttää näitä riskejä vai ei. No kyllä. Sitten haluaisin vielä palata juuri tuohon, mistä mainitsit, että jos tämä koko systeemi, kaikki, vedettäisiin nyt alusta, niin tilanne olisi toinen, mutta koska näin ei tapahdu, niin miten te näette sitten ylipäätään muutoksen tulevaisuudessa? Uskotteko te, että me tullaan olemaan tilanteessa jossain vaiheessa, että kaikki on kasvissyöjiä tai vegaaneja? Pitäisikö näin olla? Onko tämä todennäköistä? No tietysti tämä riippuu, että keneltä kysyy, että jos me asettaudutaan sen sian asemaan esimerkiksi tai munijakanan asemaan, niin tietty se vastaus on kyllä. Että jotenkin meillä yhteiskunnassa ehkä yksi keskeisimmistä sellaisista moraalisista ja eettisistä ajatuksista on se, että tehkää toisillenne niin kuin haluaisitte itsellenne tehtävän. Jokainen voi kuvitella, jos teillä on joku vaikka koira tai kissa kotona, niin jos te laittaisitte sen näihin jos te vaihtaisitte sen roolin vaikka lehmän tai sian asemaan, niin harva haluaisi antaa sekuntiakaan omaa koiransa sinne niihin olosuhteisiin. Niin tietysti jos me ollaan johdonmukaisia siinä, että me halutaan olla, niin kuin välittää muista, niin tietysti se tarkoittaa vegaanista maailmaa. Ja se on tietysti mahdollista, että kaikki yhteiskunnalliset muutokset on lähtenyt siitä, että ihmiset on muuttanut niiden ajatuksia maailmasta ja siitä, miten ne toimii. Et valitettavasti vaikka 1960-luvulla Suomessa homoja vangittiin, koska se oli laitonta. Ja jos me nyt mietitään vaikka tällaista asiaa, niin tietty meillä tulee sellainen kollektiivinen häpeä, että miten joskus maailma oli tällainen paikka, että näin tehtiin. Ja silloin oli tällaisia ihmisoikeusaktivisteja, jotka puolusti, että ketään ei saa syrjää ja puolusti tällaisia ihmisiä, homoja ja muita seksuaalivähemmistöjen edustajia. Ja me ollaan tässä pisteessä sen takia, että jotkut on uraa uurtavasti mennyt vastavirtaan. Ja samalla tavalla tietysti se on aika järjetöntä, että me eletään nykyyhteiskunnassa sellaisessa maailmassa, että jos joku vaikka lyö koiraa, niin mehän pidetään sitä tosi psykopaattisena ja pahana ihmisenä. Se on niin kuin Hesarin luetuin uutinen, että joku on pahoinpidellyt koiraa. Sehän herättää meissä aivan valtavasti tunteita. Jos joku sitten maksaa siitä tai itse vaikka viiltää lehmän kurkun auki, niin meidän yhteiskunnasta on normaalia. Me pidetään tätä normaalina. Ja sitten jos joku ihminen kyseenalaistaa nämä molemmat käytänteet, niin sitä pidetään ääriajattelijana. Ja vaikka kun mä käyn paljon puhumassa kouluissa, niin kerran
sieltä tuli tällainen vastaus rehtorilta, että me ei ota meidän koulun ääriajattelijoita. Ja meidän mielessä on tietty kummallista, että vegaaneja, jotka haluaa oikeudenmukaisempaa maailmaa kaikille, riippumatta lajista, riippumatta, että onko kyseessä koira tai kana tai possu, niin onhan se käsittämätöntä vielä, että 2024 tämä on vielä jotenkin ääriajattelua. Ja tätä me halutaan niin kuin purkaa tätä stigmaa, mitä helposti liitetään, koska meillä kaikilla on se myötätunto ja empatia, mutta sitten nämä mainokset ja meidän ehkä se ympäröivä yhteiskunta ei kannusta siihen kriittiseen ajatteluun ja siihen meidän ruokalautasen muuttamiseen, koska siihen liittyy niin paljon kaikkia tunteita ja yksi sellainen ehkä yleinen asia, mihin törmää, on just, että tosi mies syö lihaa. Ja meidän mielessä se on tietysti vähän huvittavaa ja se, että me eletään tällaisessa tosi mies syö lihaa -kulttuurissa, niin ei se edistä niin miesten terveyttä tai miesten hyvinvointia, vaan se vaan paksuntaa lihafirmojen ja eläinfirmojen niin kuin sitä tilipussia. Ja mä haluan lyhyesti palata historiaan, kun me usein ajatellaan, että ei, ainahan me ollaan syöty näitä eläimiä ja nämä eläimet ovat lemmikkeinä. Niin mä muistutan, että ensimmäinen jäännös, mitä koirasta on löydetty, on ihmisen ulosteesta. Että me ollaan syöty koiriakin. Ja 1800-1700-luvulla koirat ja siat eli ihan samanlaisessa ympäristössä, eli talojen pihoilla, kaduilla. Siinä vaiheessa se oli vielä häilyvää. Ja nyt kun me puhutaan siitä, että mitä on tapahtunut viimeisen 50 vuoden aikana, niin meillä on lähes koko Euroopassa kielletty turkistarhaus. 70 vuotta sitten kuka olisi voinut uskoakaan, että me oltaisiin tässä tilanteessa. Eläinkokeet on Euroopan unionin mukaan tulossa loppupäähän. Euroopan unioni on päättänyt, että tulevaisuus on eläinkokeeton. Niin totta kai kun me puhutaan, että nyt meillä on jäljellä niin kuin kahdella kädellä laskevia niin kuin eläinlajeja, joita pidetään kurissa olosuhteissa ruoantuotantoa varten, niin mä uskon, että se on vain ajan kysymys, että me ulotetaan näihin eläimiin sama empatia, sama lämpö kuin mitä me ulotetaan koiriin, pöllöihin, hiiriin. Niin mä todellakin uskon, että tulevaisuus on aivan takuulla niin kuin eläinystävällinen. No toivomme sitä. Sitten mä haluaisin miettiä vielä tätä, kun on juurikin tämä erottelu näiden eläinten välillä, joita me syömme ihmiskuntana ja sitten eläimet, joista välitämme, lemmikit, niin on myös vallassa oleva ainakin mun käsityksen mukaan ajattelu, niin kuin paljon ihmiset välttelee, on paljon kasvissyöjiä, jotka ei lihaa syö, mutta sitten kuitenkin maidon ja kananmunan tuotanto on jotenkin, pidetään tosi erillään niin kuin lihan tuotannosta, että onko näillä, linkittyykö nämä kaksi tuotantoa kuitenkin yhteen vai onko nämä ihan erillään pidettäviä asioita? Maidon tuotanto ja lihatuotanto on kuin paita ja peppu. Et 20% lihasta, mitä me syödään, on lähtöisin lypsyrotusista naudoista. Valitettavasti, kun nauta tuottaa maitoa vain silloin, kun se poikii, ja poikiessa 50-50 on joko uros tai naaras, niin ne urosnaudat, niin kuin vasikat, sonnit, sitten menee niin kuin lihakasvatukseen, jos ne on siitoseläimiä. Ja maidon tuotannostakin sit noin 5,5-vuotiaana joka ikinen lypsylehmä, ne ei jää mihinkään eläkeläiskotiin lehmille, vaan ne tuotetaan lihaksi valitettavasti. Ja kananmunatuotannossa tämä sama homma on aika sukupuolittunut, että kukkotipuilla ei ole mitään, niillä ei ole mitään tarkoitusta kananmunatuotannossa. Ja kun eläimet ovat resursseja, niin ne hävitetään. Se tarkoittaa valitettavasti aika brutaaleja metodeja, joko kaasulla tai silppurilla. Ja silloin meidän on haastettava itseämme, että me emme näe näitä asioita, mutta mitä mieltä me olemme näistä, kun me kuullaan? Halutaanko me tukea tuotantoa, jossa näin tehdään tunteville ja vielä eläville eläimille? Ja silloin kananmunatuotannossa me usein ajatellaan, että eihän kananmuna satuta sitä eläintä, nehän vaan munii. Mutta ne munii sen takia, koska ne on jalostettu munimaan aivan liiallisen määrän kananmunia. Ja se vaikuttaa myös niiden kroppaan, että niillä on murtumia ja niillä on munajumeja. Ja me ei ikinä syödä munia kanoja. Vaikka me ajatellaan, että kun me syödään kanaa, ne ei ole ikinä munia kanoja, koska niiden kehossa ei ole mitään jäljellä, mitä edes söisi. Se maistuisi ihan hirveältä, semmoista sitkeätä katkeraa. Ja ne menee joko turkisrehuksi tai lannoitteeksi. Tämä on se, mitä ehdottomasti tässä kirjassa mä haluankin sanoa, että tällä hetkellä me pidetään tiettyjä eläimiä resursseina, niin kuin
sohvaa tuossa tai papuja tai vaatteita, mutta ne on eläviä eläimiä ja meidän suhteen on muututtava heihin. Niin ja me nostetaan tässä kirjassa myös kalat esille, että tässä on ehkä myös sellainen meidän ihmismielen haavoittuvainen kohta, että kun kalat näyttää tosi erilaisilta kuin mitä vaikka joku sika tai lehmä tai jopa kana, ja ne ei voi myöskään puhua, ne ei voi ääntelehtiä, niin kun me ei kuulla sitä ääntä tai sitä kipua, niin kun me ei osaa tulkita sitä, niin me helposti ajatellaan, että eihän kalat tunne mitään, eihän kalat tunne kipua. Ja tietysti se on aika tyypillistä, että valitettavasti me yleensä myös aliarvioidaan niiden eläinyksilöiden kipu, jonka tuotteita me kulutetaan. Ja kaikilla tuotannossa hyödynnetyillä eläimillä on sama kohtalo, eli ne teurastetaan ennemmin tai myöhemmin, ja se teurastus koittaa niin pian, kun ne ei enää ole tarpeeksi tuottavia, tai vaikka sikojen kohdalla, kun ne on saavuttanut sen teuraspainon. Ja se ylijalostuksen ongelmat on läsnä ihan siitä alusta loppuun saakka. Eli siinä ei ole sellaisia ilon hetkiä ja mitään niin kuin kivaa. Ja ehkä vaikka broileriteollisuus on myös hyvä esimerkki, että siellä on yli, jopa voi olla 100 000 lintua yhdessä hallissa parhaimmillaan. Ja se on niin kaukana sellaisesta lajityypillisestä elämästä, mitä voi olla niin kuin yksilölle. No sitten mä haluaisin, meillä alkaa piakkoin jo aika loppumaan, mutta mä haluaisin vielä kysyä. Te haastattelette tähän kirjaan paljon eläinlääkäreitä. Kun ajattelen itse eläinlääkäriä, niin ajattelen jotain, joka korjaa murtuneen koiran jalkaa. Mutta onko eläinlääkärien ammatti, se mitä he tekevät, muuttunut? Onko eläinlääkärit enää eläinten puolella? Kyllä mä koen, että eläinlääkärit on aina ollut eläinten puolella, mutta se mitä se käytännössä tarkoittaa, niin eläinlääkärit on, niillä on aika kädet sidottu siitä, mitä eläinten, meillä on tämmöinen hyvinvointilaki, se on, ja se käytännössä vaan laillistaa näiden eläinten kohtelun, ja eläinlääkärillä ei ole mitään mahdollisuutta tehdä sen enempää kuin mitä he voivat. Jos kymmeniä ja kymmeniä tuhansia broileria voi ahtaa yhteen halliin, ei eläinlääkäri voi auttaa niitä eläimiä. Et jos se on Suomessa laillista, niin vaikka eläinlääkärit onkin eri mieltä, ja tässä kirjassa puhutaankin, että eläinlääkärit sanoo, että tämä on eläinten rääkkäystä, eläinlääkärit puhuvat tästä, niin he eivät voi tehdä mitään, koska se on vielä laillista. Ja siksi me tarvitaankin jokaista ihmistä muuttamaan meidän lakia, äänestämään, vaikuttamaan lompakolla, jaloillaan, minkälaista ruoantuotantoa me kulutetaan. Ja tässä on sekä eläintenhoitaja, eläinlääkäreitä, eläintutkijoita, jotka puhuu siitä, minkälaista se eläinten arki siellä on, mitä me ei nähdä ja mitä mainoksissa ei ikinä näytetä. Kyllä. Vielä ihan muutamalla sanalla, mitä todella lyhyesti, minkälaisia terveisiä, terveiset kuulostaa positiiviselta, mutta mitä haluaisitte lähettää Suomen poliittiselle johdolle? No tietysti se, että me lopetetaan eläintuotannon tuet, siirrytään kasvipohjaiseen joukkoruokailuun kouluissa ja ehkä se, että tällä hetkellä te ette tuu näkemään sikojen kaasuhissejä, te ette tuu näkee, kun kukkotipoja heitetään silppuriin, te ette tuu näkee mitään niitä eläintuotannon arkisia toimenpiteitä, niin mun mielestä jokaisella Suomen kansalaisella tulisi olla velvollisuus nähdä, mihin meidän verovaroja käytetään silloin, kun meidän silmät ei näe sitä, niin näiden pitäisi olla läpinäkyviä näiden prosesseihin, jotta ihmiset voisivat tehdä parempia päätöksiä. Kyllä. Yhdellä sanalla vielä. Mikä on teidän lempiruoka tällä hetkellä? Mitä yleisössä pitäisi tänään kokata illalla kasvisruokaa? Pasta arrabiata. Sen saa tehty esimerkiksi muu tämmöisellä vegaanisella lihapullilla. Joo, tortillat on hyvä. Sinne vaan jotain vegaaniproteiinia ja noita vihanneksia sekaan. Hei, kiitos suosituksista, kiitos haastattelusta, kiitos ihana kiitos yleisö, paljon. Kun olitte kuuntelemassa. Pavel kiitos. Ja Benjamin jäävät tähän signeeraamaan, eli tässä voi jutella, tavata ja pyytää kirjoja nimikirjoituksilla. Kiitos paljon. Kiitos.